mä oon ihan valmistellut tavallaan puheen tätä tilaisuutta varten, niin mä ajattelin, että pystytään aikataulussa, niin mä kysyn tässä puheessani, ja ettei tulisi sellaista mielikuvaa, että tässä nyt olisi tarkoitus vaan jotain, mitä mieleen tulee. Eli pääoma 2000-luvulla aloitetaan uudella tuloksella. Karl Marx on maailman vaikutusvaltaisin tutkija. Tätä väitettä Suomessa olisi 5 vuotta sitten uskaltanut esittää julkisesti kukaan, tai ehkä Hannu Taanila. Mutta viime viikolla kyseinen tulos kuitenkin esiteltiin arvostetussa brittiläisessä tiedelehdessä Nature. Indianan yliopiston tutkijat päätyivät siihen nykyaikaisia kvantitatiivisia menetelmiä käyttäen. Eli tutkittiin sitaatioita. Toinen esimerkki. Itsekin osallistuin viime viikolla Lontossa, kun Lontossa järjestettiin 10. Historical Materialism-konferenssi. Marxilaisen teorian ja käytännön kysymyksestä keskusteltiin 4 päivän ajan. Paikalla oli 880 maksanutta osallistujaa. Ja huomattava osa näistä osallistujista oli huomattavan nuoria. Keski-ikä oli huomattavasti nuorempi kuin esimerkiksi tässä salissa nyt. Nämä 2 esimerkkiä tuovat esiin myös laajempaa intellektuaalista muutosta, joka on vahvistunut 2007-2008 alkaneen talouskriisin myötä. Marxia enää voisi sivuttaa. Nalle Wahlroosin ja Tuomas Embusken kaltaisten kapitalismin puolustelijoiden, siis en laske tähän seuraan Sixten Korkmania esimerkiksi, heidän halvat heittonsa Marxin ajattelua vastaan ainoastaan tekevät niiden esittäjät nauramaan. Pääoman uusimmassa painoksessa sen alaotsikko on suomennettu aiempaa oikeammin muotoon poliittisen taloustieteen arvostelua. Juuri kriittisen poliittisen taloustieteen ohjelma on Marxin kestävinen tärkein yhteiskuntatieteellinen saavutus minun mielestäni. Suhteessa perinteiseen akateemiseen erikoistumiseen ja faktitietoon Marxin pääomassa esittämä lähestymistapa voi innoittaa ja ohjata tutkimusta ei ainoastaan historiatieteessä, vaan myös yhteiskuntatieteessä, kuten taloustieteessä, sosiologiassa tai valtio-opissa, mutta myös oikeustieteessä tai kapeammissa tutkimusohjelmissa, kuten naistutkimuksessa. Marxin poliittisen taloustieteen arvostelu tarjoaa siis eri tieteenalaa yhdistävän metodologian ja käsitteellisen kehikon. Ja sitten pohjan modernille, monitieteelliselle ja kriittiselle tutkimukselle. Salmenkiven ja Näreen alustus oli tässä suhteessa erittäin enemmän esimerkki. Mutta pääomapiirte oikeisto. He voivat marssittaa lopparien armeijat ajamaan omia intressejään valtiollisen hallinnan kaikilla tasoilla. He voivat marssittaa mainosmiesten armeijat kääntämään mediassa mustan valkoiseksi tai valkoisen mustaksi ihan miten päin kussakin tilanteessa satutaan tarvitsemaan. Myös yliopistoinstituutiota ollaan yhä voimaperäisemmin muokkaamassa pääoman kasaamista ja etuja suosivaan muotoon. Opiskelijat yritetään pakko-opintolainailla muuttaa yhä nöyremmiksi. Suuren rahan valtaan verrattuna vasemmistolla on vähän resursseja. Vasemmiston tärkein resurssi ovat aktiiviset ihmiset, jotka ovat valmiina puhumaan ja toimimaan yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden puolesta. Vielä olennaisempaa on tietysti organisoituminen työväen intressien ympärille ja näistä lähtökohdista johdettujen poliittisten tavoitteiden muotoileminen ja edistäminen. Tässä tilanteessa vasemmiston tärkeitä resursseja ovat äly, totuus ja tietysti rohkeus ja toimintatarmo. Kaikista puutteistaan huolimatta toisen internationaalin marxistien ja johtavien intellektuellien taloudelliset ja yhteiskunnalliset analyysit olivat valovuoden edellä suhteessa tuon aikakauden vallitsevaan porvarilliseen ajatteluun. Työväenliikkeen poliittinen käytäntö nojasi muun muassa pääomasta maksuttuun vahvaan teoreettiseen ymmärrykseen. Tämä tarjosi marxilaiselle työväenliikkeelle 1900-luvun alkuun tultaessa merkittävän etulyöntiaseman suhteessa porvariston poliittisiin pyrkimyksiin. 1900-luvun kuluessa vasemmisto on valitettavasti menettänyt tämän etulyöntiaseman. Tietysti tähän on monia syitä, johon en tässä voi puuttua. Mutta tämän tosiasian voi myös tuntea koulun tuntuvasti esimerkiksi nykyistä hallitusvasemmistoa katsellessa. Otan vain yhden esimerkin.
Hallitusvasemmisto ei ole kyennyt kyseenalaistamaan EK:n lanseeraamaa kestävyysvajetermiä, jolla oikeutetaan julkisen talouden rajun sopeuttamisen tarve. Tilanne on mennyt niin absurdiksi, että elinkeinoelämän valtuuskunnan tutkijoiden on tultava toppuuttelemaan kurjistamisintoisia poliitikkoja. Viittaan Vesa Vihriälän ja muiden elinkeinoelämän tutkijoiden kirjoituksiin. Olisi helppo luetella Marxin pääomassa esittämiä tärkeitä tuloksia, koska jokainen ne voi kuitenkin itse lukea Marxin tekstistä. Tuon sen sijaan esiin kolme kriittistä huomiota koskien Marxin ajattelua nykyisen tietämyksen valossa. Nimittäin Marxilla ehkä on, jälkiviisasta voidaan näin sanoa, ehkä joitain liian toiveikkaita painotuksia, ja käyn tässä niistä läpi kolme. Ensinnäkin Marx suhtautui liian luottavaisesti teollisen pääoman kykyyn alistaa maanomistus, rahapääoma ja kauppapääoma palvelemaan teollisen kasautumisen tarpeita. Toisekseen Marx aliarvioi kapitalismin tuhoavia taipumuksia. Ja kolmanneksi hän ei sido kapitalismianalyysiä riittävässä määrin valtiojärjestelmän olemassaolon kapitalismin uusintamisen välttämättömänä edellytyksenä. Vaikka Marx oli monilla tavoilla aikansa edellä, näissä kolmessa suhteessa näen hänen olevan liiaksi 1800-luvulla. Ja meidän tavoitteemme on tietysti tuoda Marx 2000-luvulla. Ensinnäkin, Marx suhtautui liian luottavasti teollisen pääoman kykyyn alistaa maanomistus, rahapääoma ja kauppapääoma palvelemaan teollisuuspääoman tarpeita. 1800-luvun yhteiskunnallisten uudistajien tavoin Marx ajatteli, että yhteiskunnan luonnollinen kehitys johtaa ansaitsemattomien korkotulojen häviämiseen, vaikka Marx tietysti porvarillisiin uudistajiin verrattuna painotti työväenluokan poliittisen organisoitumisen toiminnan merkitystä tämän tuloksen saavuttamisessa. Klassisen poliittisen taloustieteen käyttävä työarvoteoria tarjosi täsmällisen menetelmän erottaa toisistaan ansioton, eli toisten maksamattomasta työstä kumpuava omaisuustulo ja toisaalta työllä ansaittu tulo. Omistavien luokkien vaatimukset maankorosta, monopolivoitoista tai korkotuloista heikensivät kansantalouden kilpailukykyä nykytermillä puhuttaen. Kansantalouden kokonaisuuden näkökulmasta nimittäin ne merkitsevät kaikki lisämenoja yli välttämättömien tuotantokustannusten. Siksi kilpailukyvyn nimissä maankorko pitäisi verottaa pois, monopolien hintoja ja pankkien toimintaa säännöstellä, tai sitten maa, monopolipääoma ja pankkitoiminta pitäisi kaikki sosialisoida. Kuten tiedämme, nämä kehityskulut eivät ole toteutuneet 1900-luvulla missään kapitalismin ydinalueilla. Keskiluokan laajeneminen ja työväenluokan suhteellinen vauraus nujersivat laajamittaiset antikapitalistiset tai sosialistiset liikkeet. Kapitalismin kriittiset ajatukset siivottiin yliopiston laitoksille. Taloustieteessä toteutettiin puhdistus, jossa kapitalismin liikelakien ymmärtäminen katsottiin tarpeettomaksi ja kapitalististen yhteiskunnallisten suhteiden peitteleminen ja oikeuttaminen nostettiin korkeimmaksi tieteelliseksi arvoksi. Tässä 1900-luvun loppupuolen poliittisessa tilanteessa, tai konjunktuurissa, joku vähän hienosti sanotaan, uusliberalismiksi kutsutun poliittisen ja yhteiskunnallisen projektin menestys ja alkusuosio eivät näytä niin paradoksaalisilta. Omistava luokka kykenee verrattain vaivattomasti siirtämään taloudellisen suunnittelun päävastuun valtiolta yksityiselle rahoitusjärjestelmällä, mikä mullistaa yhteiskunnallisia valtasuhteita ja tulonjakoja pääoman eduksi lähes kaikissa teollisuusmaissa. Kuten Marx hyvin ymmärsi, kapitalismi ei ole riippumaton totaliteetti ja sisältää aina ristiriitaisia tendenssejä. Jokin pääoman elementit ovat avoimempia edistykselliselle yhteiskunnalliselle muutokselle kuin toiset. Viittaan tässä teollisuuspääomaan. Kapitalismin marssia edistykseen ei kuitenkaan ole kirjoitettu mihinkään pääoman logiikkaan. Toiseksi, Marx aliarvioi kapitalismin tuhoavia taipumuksia. Yksi uusimman talouskriisin ennalta arvattavimmista intellektuaalista seurauksista oli Joseph Schumpeterin Marxilta johdetun luovan tuhon ajatuksen nouseminen suurempaan julkisuuteen talouslehdistössä. Se aavistelin tätä jo vuonna 2008. Tämän ajatuksen mukaan kapitalismin kriiseillä on puhdistava vaikutus. Ne poistavat kapitalismin yhteiskunnallisesta elimistöstä heikkoja ja tehottomia aineksia ja antavat niin tehokkaammille yrityksille ja instituutioille lisää tilaa kasvaa, sitten kapitalismille lisää elinvoimaa. Marxia ei tietysti voi syyttää luovan tuhon käsitteen kaikesta väärinkäytöstä uusliberaalien
kapitalismin puolustajien teksteissä. Kuitenkin marxilaisten, jos tätä termiä uskaltaa käyttää, niin pitäisi mielestäni olla varovaisia luovaa tuhoa korostavissa argumenteissa. Näin on siksi, että kapitalismissa, varsinkin sen nykyisessä vaiheessa, luovaa tuhoa yleisempi ilmiö saattaa olla tuhoava tuho. Taloudelliset, sosiaaliset ja ekologiset kriisit tuhoavat tai tekevät tarpeettomaksi täysin käypää tuotantokapasiteettia sekä tuotantovälineiden että työvoiman puolella ja johtavat uusiutumattomien luonnonvarojen peruuttamattomaan haaskaamiseen. Juuri ekologisen kriisin kohdalla kapitalismin tuhoava luonne on selvinnyt. Se ei ole tietenkään ainoa puoli. Ensi vuonna tulee 100 vuotta ensimmäisen maailmansodan synnystä toisinaista. Kapitalismille ominainen jatkuva materiaalisen tuotannon ja kulutuksen eksponentiaalinen kasvu ei ole rajallisen maapallon puitteissa mahdollista. Kapitalistisen kasvun ekologiset rajat tulevat jossain vaiheessa vastaan, eikä kapitalismilla jatkuvan ekspansion ja laajentamisen järjestelmänä ole luonnostaan käytettävissä omia tasapainottavia mekanismeja, jotka tätä törmäystä pehmentäisivät. Kapitalismin tuhoavan luonteen myöntäminen olisi rationaalisen poliittisen tavoitteen asettelun ja toiminnan edellytys nähdäkseni. Näiden edellytysten eksplikoimiseksi Marx ei kuitenkaan mene tarpeeksi pitkälle. Kolmanneksi. Nähdäkseni Marx ei sido kapitalismianalyysiä tarpeeksi valtiojärjestelmän historiallisen olemassaolon kapitalismin uusintamisen edellytyksenä. 1800-luvun näkökulmasta tämä on ymmärrettävä, mutta 2000-luvun tilanteessa, jossa valtioista on tullut yhä keskeisempi kapitalistisen kasautumisen edellytys, sen puutteet näyttävät paljon merkittävämpänä. Klassinen poliittinen taloustiede lähti liikkeelle vapaiden markkinoiden idealisaatiossa. Tässä ihanteellisessa mallissa raha ja yhteiskunnallinen työnjako kehittyvät sisäsyntyisesti tuottajien vapaaehtoisen vaihdannan tuloksena. Valtio on tälle kansalaisyhteiskunnan sfäärille, niin kuin Vesa Oikkinen puhui, ulkoinen välittäjä ja turvallisuuden hiljainen takaaja, mutta ei suoranaisesti osallistu taloudellisen toiminnan luonnolliseen prosessiin. Suhteessa tähän klassisen poliittisen taloustieteen lähtökohtaan Marxin kritiikki, siitä pääomassa on tietysti kyse, mutta suhteessa tähän Marxin kritiikki ei mene tarpeeksi syvälle eikä katkoksesta muodostu riittävän selkeää. Esimerkiksi modernia rahajärjestelmää tai sen syntyä ei voi ymmärtää ilman valtion ja valtiojärjestelmän osuuden huomioimista kapitalismin historiassa. Kuten Marxin pääomassa toteaa, valtion velka on yksi alkuperäisen kasautumisen vaikuttavimmista vipusista. Kun kapitalismi ei kykene takaamaan riittävän nopeaa pääoman kasautumista, investoiminen poliittiseen valtaan tulee omistavan luokan näkökulmasta yhä houkuttelevammaksi vaihtoehdoksi. Uusi esimerkki tästä. Hallitsevan luokan ja ylikansallisen pääoman yhä suuremmasta röyhkeydestä ovat Yhdysvaltain ja Euroopan unionin välillä käytävät vapaakauppaneuvottelut ja suunnitelmat siirtää yhä suurempi osa valtioiden verotuloista suuryritysten potentiaaliseksi rahoitusautomaatiksi. Tästä on verkkolehden evaluaatiossa ollut muutamia hyviä kirjoituksia. Mutta koska aika on tässä jo loppumassa, hyppään lopetukseen. Eli sanoisin näin, että kysymys siitä, miten kapitalismille ominaiset ristiriidat kyetään ylittämään, liittyy olennaisesti kysymykseen siitä, miten kapitalistisen valtion ja sen piirissä käytävän politiikan puitteet kyetään ylittämään. Voidaan sanoa, että näissä monissa ylikansallisissa instituutioissa on olemassa jo piirteitä, tai siis WTO ja IMF:n kaltaisissa instituutioissa voi nähdä kapitalistisen maailmanvaltion kitunvuotoja. Toisaalta valtion tällainen läpikapitalisoituminen, jossa valtion rooliksi yhä voimakkaammin tulee pääoman kasautumisen turvaaminen, avaaminen uusille pääoman kasautumisen alueille. Niin tämä on ehkä uusliberalismin kestävin ja sitkein saavutus. Mutta kritisoidessa näitä kehityskulkuja ja etsittäessä vaihtoehtoja, Marxin pääoma on edelleen ohittamaton teoreettinen lähtökohta taloudellisen, yhteiskunnallisen, poliittisen ymmärryksen luomiselle.
minun mielestäni, tai nähdäkseni, Marx ei kaipaa korjaamista, vaan ennen kaikkea kriittistä soveltamista 2000-luvun olosuhteisiin, jossa pääomassa esitetyt kapitalismin olennaiset määreet ovat edelleen läsnä, vaikka monet poliittiset, kulttuuriset, institutionaaliset ja teknologiset muutokset ovat modifioineet näiden määreiden ilmeisesti. Kiitos. Meillä on hieman aikaa, mä pyydän edelleen, että kaikki